VH-hollareissa on tyylikäs hieno Jaguarin XJ Premium ja Luxury paketilla. Tämä on 3-litrainen V6 diiseli ja tällä autolla ainoastaan ajettu 16 000 kilometriä, että uuden tuoksu vielä voisi sanoa on sisällä. Vuosimalli on 2012 ja korihan on siis sedani tyypiltään. Automaattivaihteena ja noita vaihteita on 6 kappaletta. Ja auto, kun on iso hieno auto kyseessä, niin on auto kuuluu olla tässä koko luokassa sitten takavetoinen. Ja auto on hopea. Katuomalta tää on diiseli ja noin CO-päästöt on 184 grammaa kilometrille. Hiilidioksidista on kyse. Kulutuslukemat menee kaupungissa 9,6, maantiellä 5,6 ja yhdistetty on sitten 7 litraa 100. Moottoritilavuus on karvaa alle 3 litraa eli 2993 kuutiosenttimetriä tarkalleen. Tehot menee 202 nykyistä kilowattia ja 275 hevosvoimaa. Jauharin löytyy eli turbo. Huippunopeus 250 km tunnissa, tuo varmaan monelle riittää, ja 6,4 sekuntia 0-100, se on kova suoritusarvo se. Vääntö 600 newtonia. Tähän autoon myönnetään muun muassa VH-takuu. Tämä auto on huoltokirjattu, eli täydellä huoltokirjalla tulee. Huoltohistoria on tiedossa siis, ja nahka verhoiltu tämä auto. Vakionopeuden säädin löytyy autosta, automaattinen ilmastointi, pysäköintitutka löytyy edestä sekä takaa. Sitten on tämä DSC, eli Dynamic Stability Control, ajovakauden hallintajärjestelmästä on kyse. Sähköinen seisontajarru löytyy, aluvanteet on kesä- sekä talvirenkaissa, kaksilla renkailla siis auto tulee. Ja radio on RDS, radio, CD-soitin siinä mukana. Ja sitten tämä Jaguarin Sequential automaattivaihteisto ja tuo automaattivaihteiston vipuhan on, tai vivus voidaan puhua pyörästä, niin nousee tuosta keskeltä ylös ja siitä vaihdetaan vaihteita. Panoraama lasikatto löytyy, Pixenon ajovalot eli kaasunpurkausajovalot on autossa, ajotietokonetta, navigaatiojärjestelmää löytyy Jaguarin Drive Control hallintajärjestelmä. Ja tosiaan tähän VH myöntää täyden VH-takuun ja tätä autoa olet tervetullut tutustumaan ja katsomaan tänne VH-olariin.